No niin, kiitos vaan haasteesta, Laura. Tässä sitä ollaan nyt maanantai-aamuna lainaratsun selässä. Tai no, ollaan ne Mökallen kanssa ihan salarakkaitakin välillä. Jarrut huonommalle huollolle, mutta nythän nuo toimivat. Ihan tässä alkaa janottaakin. Pikkusen tiukkaa tekee tälleen maanantai-aamuna. Jokunen peilisikin täystyssä viikonloppuna tulla. Joo. Kiitoksia hevosenlainasta, Ritu. Ja seuraavaksi haastan Outi Väyrysen. Ja tästä tulee hauskaa, Piritta Sinkkonen ja hevosministeri Aki Hannula. Teillä on 24 tuntia aikaa. Cheers.